Okei, moi kaikille. Mä oon Vuolukka Anu ja tuun tuolta itse asiassa sieltä Pohjois-Pohjanmaalta, Sähäkästä. Edustan yksityistä palveluntuottajaa, kuntoutuspalvelut Sähäkkä Oy, joka nyt ihan tässä viime päivinä me ollaan tehty kumppanuuston Koronaria Hoiva Oyn kanssa, eli Koronaria Sähäkkä ollaan nykyisin, mutta antakaa anteeksi, että tämä avioliitto on niin tuore, että käytän vielä vaan Sähäkkä-nimitystä. Ihan ensimmäisenä ajattelin tässä kertoa teille lyhyesti Sähäkästä, koska se varmasti palveluntuottajana voi olla monelle teistä aivan uusi. Eli Sähäkkä on 2006, mitäs mä saan tänne muuten näitä, perustettu ylivieskalainen yritys, jonka niinku tausta on semmoisessa havainnossa, että nuorille aikuisille ei psykiatrisen sairaalahoidon jälkeen löytynyt tarkoituksenmukaisia jatkokuntoutuspaikkoja. Ja silloiset yrityksen perustajat työskenteli itse psykiatrisessa sairaalassa ja siellä muutaman vuoden asiaa haudutettuaan sitten rohkeasti lähtivät tämmöistä ideaa ja ajatusta viemään eteenpäin. Tämä on semmoinen asia, vaikka yrityksen nimikin on muuttunut monta kertaa, on aloitettu palvelukoti Sähäkkä Oy:nä ja toiminta on laajentunut, niin kuin kuvasta näkyy, tänä päivänä toimitaan siellä Ylivieskassa, Oulaisissa, Jyväskylässä loppukevästä, alkukesästä tuolla Rovaniemellä, niin se perusidea on pysynyt koko ajan samana. Eli Sähäkkä on niitä nuoria ja nuoria aikuisia varten, joilla on edellytyksiä pärjätä ihan täysvertaisena yhteiskunnan jäsenenä itsenäisesti. Tämän 12-vuotisen taipaleen aikana me ollaan lähdetty sitten kehittämään tämmöistä kuntoutusohjelmaa, jota kuvataan tässä oikealla. Kuntoutusohjelman nimi on Jotos. Ja perusidea on, niin kuin siitä kuvasta näkyy, että alkuvaiheessa nuoren elämässä vastuu painottuu kovastikin ehkä siihen hänen lähellä oleviin ihmisiin, eli käytännössä siellä meidän yksiköissä niihin meidän hänen lähellä oleviin ohjaajiin. Mutta vähin erin nuori näiden eri vaiheiden kautta ottaa vastuun omasta elämästään. Ja miten tähän kaikkeen sitten liittyy RAI, niin sehän itse asiassa siellä näkyy tällä tavalla. Eli kun se kuntoutusohjelma rakennetaan sille nuorelle, niin se joka ikisessä vaiheessa tämä RAI-arviointi toistuu. Tämä ohjelma käynnistyy tämmöisellä alkava alkuarviointijaksolla, joka on 3 kuukauden arviointijakso. Ja tämän perusteella me joko suositellaan nuorelle sitä kuntoutusohjelmaa tai ollaan suosittelematta. Eli ehkä palveluntuottajana siinä sillä tavalla vähän erikoinen, että me ei niin kuin kaapata niitä nuoria meille, vaan me oikeasti mietitään, että onko ne oikeasti meidän nuoria. Ja tämän ajattelun takana on semmoinen juttu, että jos vaaditaan vaikuttavuutta, niin me ajatellaan, että palvelun tuottajalla pitää olla myös mahdollisuus vaikuttaa siihen, että minkälaisen kohderyhmän kanssa tehdään töitä. Koska meillä on vain tietynlaiset työkalut, ne soveltuu tietynlaisiin tilanteisiin ja ne ei ole kaikkien tarpeiden mukaisia. 70% alkavajaksolaisista ohjautuu meidän kuntoutusohjelmaan. 30% me tehdään hankkijalle esitys jostain muusta, suositus jostain muusta vaihtoehdosta. Semmoinen tarkennus vielä ihan tuossa viime vuonna oikeastaan tämän nuorten aikuisten toiminnan, eli 18-29-vuotiaiden toiminnan kautta me tehtiin oivallus, että me ollaan pikkusen ehkä liian myöhässä liikkeellä. Ja todettiin, että meille ohjaantuu sellaisia nuoria, 19-20-vuotiaita nuoria, jotka olisivat hyötyneet ehkä tämän tyyppisestä toiminnasta jo aiemmassa elämänvaiheessa. Ja näin me ollaan sitten päädytty perustamaan myös tämmöisiä 14-17-vuotiaiden yksiköitä. Ja ihan sama idea siellä tämän kuntoutusohjelman kautta, mutta kun tämä nuorten aikuisten toiminta tapahtuu, kun jossain systeemin osassa pitää toimia, niin se tapahtuu siellä aikuissosiaalityön puolella, niin sitten nämä alaikäiset nuoret on siellä lastensuojelun kontekstissa. No lastensuojelulainsäädäntö tuo tietenkin ihan niin kuin omat haasteensa tämmöisen toimintaan ja vaatii vähän sopeuttamista, mutta tämän lyhyen kokemuksen perusteella voin sanoa, että toimii oikein hyvin myös siellä. Jep. No sitten jos vähän mietitään sitä, että mitä se RAI meillä tarkoittaa, niin mulla on tässä muutamia näkökulmia.
Ihan ensimmäisenä halusin tuoda esille työntekijän näkökulman, eli meidän yksittäisen ohjaajan näkökulman, jotka perustuu nyt siihen, että minä kysyin meidän ohjaajilta, että mitä RAI nyt tässä teidän työssä tarkoittaa. Ja sain tämmöisiä vastauksia, että RAIn avulla saan tietoa, jota en hoksaisi kysyä. Ja ajattelen, että siellä taustalla on niin kuin semmoinen ajatus, että kun me vähän jokainen ollaan niin kuin oman kokemusmaailmamme vankeja, niin me nähdään niin kuin tiettyjä asioita. Sitten yksi näkökulma, mikä tuli esille, oli tämä, että mentiin kysymään työkavereilta. Meidän yksiköissä, jotka on tälleen niin kuin moniammatillisia koulutustaustaltaan, niin kuin kovin monet yksiköt, mutta sitten kun ruvetaan oikeasti miettimään, että ollaanko me moniammatillisia, niin se onkin vähän erilainen haaste. Niin tämän RAIn avulla ollaan löydetty semmoisia toimintatapoja, että oma ohjaaja, joka lähtökohtaisesti vastaa RAI-arvioinnin teosta, niin siinä jo pelkästään meidän yksikön arjessa tähän nuoren elämään liittyy vaikka arjen taito-ohjaaja, viriketoiminnan ohjaaja, kuljetuksen ohjaaja. Ja kun me katsotaan RAI-arviointia, niin näihin kysymykseen itse asiassa sitä arviointia on parasta tehdä niiden henkilöiden kanssa, eikä sen oma ohjaajan kanssa, jolloin myös siellä meidän yksikön sisällä tämä moniammatillisuus oikeasti ikään kuin, niin kuin lähtee elämään. Ja sitten vielä yksi näkökulma. Psykiatri siellä pyytää kertomaan tilanteesta. No olen ollut jo 3 vuotta taidekoulun maassa, jossoin sitten psykiatri toteaa, kuvittelee olevansa rakennus maaplaneetalla. Eli meillä vähän pakkaa olemaan semmoinen haaste meillä ihmisellä, että jos me ei oikeasti jouduta miettimään koskaan omia näkemyksiä, niin me nähdään ja kuullaan asioita, joita olemme oppineet näkemään ja kuulemaan. Ja tähän sitten taas RAI ikään kuin lähtee vastaamaan ja avaamaan, kun joudutaan oikeasti yhdessä asiakkaan kanssa miettimään siinä arvioinnin äärellä. No sitten asiakkaan näkökulma, yksiselitteisesti ihmisten yhdenvertaisuus. Psykiatrissa mun tausta on kuntoutuksessa, mä oon peruskoulutukseltani toimintaterapeutti, ja itse asiassa toiminut kyllä psykiatrisessa sairaalassa ja välillä vaikka missä muuallakin, mutta semmoinen mielenkiintoinen ilmiö mulle on ollut se, että psykiatrisessa hoitotyössä semmoinen arvioiva työote on vähän vieras. Me jollakin tasolla korostetaan kahden keskisyyttä ja vuorovaikutusta niin paljon, että se on niin pyhä, ettei sinne saa edes mennä puuttumaan. Ja sitten me valitettavasti ollaan tilanteessa, että joka ikisen ihmisen nuoren kuntoutus rakentuu sen yhden ihmisen ajatusten ja kokemusmaailman valoon. Ja me ollaan lähdetty sitä ratkaisemaan RAI-arvioinnilla sillä tavalla, että joka ikiseltä meidän nuorelta kysytään sen prosessin aikana vähintäänkin sen 3-4 kertaa ne samat kysymykset. Ja se ei ole riippuvainen siitä, kuka sattuu olemaan hänen oma ohjaaja ja minkälainen koulutus hänellä sattuu olemaan. No sitten tämä yhteistyön näkökulma, eli todella muun muassa soitelle palveluja tuotetaan. Tässä on nyt meillä yhteenveto, valitettavan pieni, mutta yhteenveto meidän niin sanotusta tehostetun palveluasumisen. Minä en tykkään näistä termeistä yhtään, koska me ei koeta sitä tekevämme, mutta joka tapauksessa, jotta kaikki ymmärrämme yhteisesti, niin tehostetun palveluasumisen yksiköstä. Ja täällä on muutamia kriittisiä juttuja. Ne on meille strategisesti kriittisiä, muun muassa nämä. Eli se, mitä me seurataan, on vaikka kognitiiviset toiminnot. Jos meidän yrityksen palvelun tuottajana meidän tavoite on nuorten itsenäinen elämä, niin on selvää, että meidän täytyy ottaa huomioon se, että onko heillä semmoinen kognitio, että se on realistinen tavoite. Yhtä lailla, tuolta päihteiden kautta vielä ennen kuin mennään tuohon, me ollaan profiloiduttu paikkana, jossa ei nuorella saa olla akuuttia päihdeongelmaa, koska me nähdään se niin, että sitoutuminen pitkäjänteiseen kuntoutukseen haastavan päihdeongelman äärellä on tosi vaikeaa. Me totta kai tuetaan päihteettömyyttä ja meillä on siihen liittyviä tavoitteita, mutta se ei voi olla akuutti ongelma, joka on myös meille strategisesti tärkeä mittari. Ja tietenkin tämä itsensä ja muiden vahingoittamisen asteikko, koska tämä on yhteisössä tapahtuvaa kuntoutumista. Mutta sitten täällä on nämä luonnollisesti nämä oireasiat,
Kipu on hirveän tärkeä nuorten kohdalla, koska nuoret sairastaa kropallaan. Ja sitten siellä on arkisuoriutuminen ja nämä masennukset ja muut, jotka on enemmän ehkä sitten sen kuntoutustyön suunnitteluun liittyviä asioita. No sitten tämä yhteistyön näkökulma, eli palvelujen vaikuttavuus. Yksi tapa tarkastella on sitä, että tässä on nyt nämä eri vaiheissa olevat nuoret, nämä on ne runsaimman yksikön, sitten on seuraavassa vaiheessa, josta me käytetään tämmöistä arkivaihe, minä-vaihe, arkivaihe ja itsenäistymisvaihe. Eli tästä me yksinkertaisella taulukolla on vain muutamia mittareita poiminut sille, niin nähdään, että mitä esimerkiksi kipuoireille tapahtuu, kun nuori etenee siellä. Ei kipu ja lopputulos tulee täällä. Ja näitä me sitten seurataan, jotta me nähdään, että onko ne vaikutukset todellisia, mitä me ollaan tehty. Yhtä lailla tätä voi käyttää monessa muussakin asiassa hyödyksi. Oli kiva kuulla, että Soite vaatii jatkossa palveluntuottajilta tätä vaikuttavuuden osoittamista, eli raja-arviointia. Me ollaan oikeasti oltu aina sitä mieltä, ja en ole koskaan ymmärtänyt, että että ei voida vain vaatia vaikutuksia, jos ei vaadita, millä mittarilla ne vaikutukset pitää osoittaa. Ja ihan konkreettisesti, miten meillä hyödynnetään raita tällä hetkellä, niin me ollaan Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin ja Oulun yliopiston kanssa käynnistetty tämmöinen vaikuttavuustutkimushanke, jossa RAI-tieto, mitä meidän yksiköstä on kerätty 2009 vuodesta asti, on siellä niin kuin yhtenä mittarina, eli seurataan sen kautta. Ja se, mitä jo tässä aikaisemmin ehkä puhuttiin, että pitäisi olla kannustimia, niin mä oon siitä vähän eri mieltä, ja varmaan sitten edustan sähkän virallista mielipidettä. Meidän toiminnan ei pidä perustua siihen, että se kannuste tulee jostakin ulkopuolelta, vaan ihan jokaisen toimijan, ja nyt mä tarkoitan myös julkista sektoria, pitää se oma olemassaolon oikeutus hankkia sillä toiminnalla. Se on ihan selvää, että semmoista palettia, mikä meidän talossa pyörii, niin ei tehdä sillä rahalla, mikä noin perinteisesti ehkä tehostetusta palveluasumisesta maksetaan. Mutta se, että me otetaan siitä korkeampaa hintaa, niin se on se, että me joudutaan lunastamaan se paikkamme niin kuin joka päivä, niin kuin me kaikki joudutaan. Kiitos. Ja iso kiitos.